vaan tältä joulukalenterista. Pimmätä on ja lunta sattaa. Nyt kokeilen tässä, jotta mitenkä kovasti vuorti kulukkoo tässä muantieen. Mulla on tuossa GPS. Kännykässä on GPS-ohjelma ja katsotaan, en ole koskaan kahtunut, hattu heitte pois kuumatulla. Niin kokkelen tuossa tiellä, jotta mitenkä kuluu. No, tässä on kaksi nopeusaluetta on, niin kato, tästä se lähtee. Tässä on
lunta tuossa pohjalla vielä, niin vastusta vähän, niin se ei tuolla isommalla vaihtella. Eipä tällä nyt kyläreissuja ajele. Semmosta. Semmosta tänä aamuna. Hyvää joulun odotusta.